Audi esittelee täysin uuden moottorisukupolven, joka on taloudellisempi ja tehokkaampi kuin koskaan aikaisemmin. Uusi Audi A4 määrää kehityksen tahdin. Nyt kello on 3 aamulla. Ihan oikeesti. Tuu nyt nukkumaan. Nyt on navigaattorit kohdistettu kohti Suomen ja Turun legendaarista golfkenttä Auragolfia. Voidaan kuunnella, siellä on päivän kieli. Joo, Saksa on päivän kieli meidän Karminissa. Ja se sanoo nyt, että oikealle. Ja meillä on ajoaikaa tästä arvioitu noin 20 minuuttia. Ja Puhakka saattaa purista se 18. Mutta anyway, Kultaranta edellisessä jaksossa oli ihan loistava paikka. Nyt on profiililta kaksi vähän eri meistä. Auragolf on kuitenkin kenttänä sitten. Siellä se kenttä tulee loistamaan enemmän, eikä välttämättä nämä majoitus- ja muut resorttifasiliteetit. Me lopetetaan tämä puheiden pitäminen, koska kukaan ei jaksa kuunnella niitä kuitenkaan. Mennään ihan tähän ohjelman muihin kuviin. Tervehdys, mä oon Sakari Aho ja mä opetan golfia Auragolfissa ja oon tehnyt sitä vuodesta 2000. Tänään itse asiassa harjoitellaan vähän tällaista chippiä kautta pitchiä ja vähän ehkä vaikeampia tilanteita, mitä kentällä tulee. Siinä on alarinnettä ja vähän greeniä käytettävissä, eli tässä on eri vaihtoehtoja, mutta mä nyt ensin koitan ottaa vähän ennen greeniä alas. Onks tää nekkä sun mielestä vähän liian helppo? Emme tollasta. Eikö oteta tää tästä? Missä se olis pudonnut? Olisiko? No niin, tulee vähän vaikeutta lisää. Ja... Vieläkin liian helppo. Eikö? Selvästi vaikutti psyykkisesti, että meni vähän pitkälle. Laitetaan tohon. Nyt tää pitää oikeesti suunnitella. Aina lyönti kannattaa suunnitella etukäteen, että missä otat alas ja millaiset rullit tulee. Mutta tää nyt pakottaa vähän suunnitteleen. Kato. Se pilasi ihan täydellisen lyönnin. Joo, eli välillä kannattaa harjoitella monipuolisesti ja vähän vaikeampiakin paikkoja käyttää mielikuvitusta siihen harjoitteluun. Rakentaa vähän esteitä, että sä joudut oikeasti suunnittelemaan sen lyönnin, että aina ei ihan siitä kiinni vielä. Auragolf on Turun legendaarisin golfkenttä. Erittäin kaunissa puistomaisemassa. Kulkeva 18 reikäinen testaa pelaajaa erittäin paljon, varsinkin viheriön läheisyydessä. Viheriöitä on uusittu vuosien mittaan ja viheriöt nousevat esiin loistavalla kunnollaan vuosi toisensa jälkeen ja yllättävät omat sekä vieraspelaajat. Auragolfissa pelataan vuosittain myös kovia golfkilpailuja. Joka vuotinen Gant Open on noussut legendan maineeseen. Morjesta! Me ollaan nyt tultu taas tähän Puhist Challenge-osioon ja mulla on erittäin paljon hampaankolossa nyt Nikkeä kohtaan. Ja Nikkehän voisi meille kertoa, että mikä on tämän päivän challenge. No niin, koska me ollaan Turussa ja täällä jokilaivat on iso juttu, niin me laitetaan tänään kroppaa peliin sillä tavalla, että häviäjä menee vetämään road tripin keksimän nimen, eli yksinäisen miehen laivadisko. Ja tämä yksinäisen miehen laivadisko
toimii siis tietenkin silleen, että mennään jokilaivasta etsimään erittäin yksinäinen ja jylhä tanssilattia ja siellä sitten musiikin tahdissa jorataan ihan kokonaisen laulun ajan ja todennäköisesti erittäin yksinäisesti myös, koska tanssilaatu on niin erittäin alaluokkaista. Ja pelataan 5 reikää tosiaan lyöntipelinä, häviäjä joutuu sitten nöyrtymään. Kyllä, ja Garmini näyttää meille nyt 180 metriä tästä kohdasta keskelle greeniä, joten eiköhän lähetä liikkeelle. Kyllä. Me ei lähetä ekoilla reillä. Mulla on advantage, koska toi Mikkihän ei uskalle koskaan koskea driverin ollenkaan tällä hetkellä. Ja nyt kun otit sen puhelimen jo käteen, laitat sinne Audi 24/7 saman tien. Selvä. Peli on tasan. Hyvin saatiin tasankin tossa, niin ei tarvi mun laittaa ihan huonompia tuloksia koko ajan. Mulla on täältä täydellinen linja, hyvä myötätuuli ja hybridillähän tästä pääsee melkein perille asti. En tiedä, onko kukaan ikinä nähnyt näin vinoudua ja Aura Golfi kolmosella, mutta tähän se mun roo itse istuu aika hyvin. Älä osu! Huikee! Come on! Butsi butsi boom boom! Oho! Lisää! Lisää! Mene! Vasen! Yes! Viimeinen reikä. Tasan tilanne. Voitosta uusi tai jos menee tasan. Ja panos ei ole ikinä ollut näin kova. Mä en ikinä haluaisi vetää yksinäisen miehen laivanbailausta. Täytyy sanoa, että harmi on kädet tärissyt näin paljon. Edellisen rauta nelosen muista vanhailena kolmosväylältä, joka oli aika surkea, mutta vedetään uutta putkea. Se on vähän vasemmalla. Mä voin kertoa, te näette kohta. Feidi, bunkkeri, eguks. Jos mä en spiikkaa tätä mitenkään, vedä vaan tohon, niin nolaa ketään. Tule! Hyvä! Mene! Pysähdy! Oh yeah. Ei naureta kyllä vielä, koska tässähän on jäljellä putti. Mene lähemmäs, että mä saan niinku ehkä 2, 3, 4, 5. On mullahan. Ei vittu! Totta jalka. No niin. Tämähän on siis Suomen golfklubien kenties legendaarisin burgeri. Olen tämän muutama kerran syönyt ja voin kertoa, että ei ole ikinä jättänyt kylmäksi. Täällä on 2 naudanjauhelia pihviä, pekonia, toisen pihvin päällä cheddaria, toisen pihvin päällä aurajuustoa, koska Auragolfissa ollaan. Ja ananasta löytyy. Tuo on jotain niin erottista. Tuo on syöminen. Vois mun kattoo? Mulla lähtee nälkä pelkästään tosta sun syömisestä. Tää maistuu aina hyvältä ja mä oon symbioosissa tän burgerin kanssa. Ja mun on pakko antaa tälle ihan niin kuin nyt toistaiseksi parhaat pisteet. 10 hinta ei oo paha. Rauhassa siellä. Nyt te voitte antaa se puolueettoman mielipiteen. Joo, No se saa tosi ison plussan, että täällä tosiaan niin kun ilman ranskalaisia vielä haluaa ottaa, niin 8 €, mikä on todella halpa nykypäivänä. Että se antaa ison plussan. Itse en ottaisi tätä edes ranskalaisten kanssa, koska nämä ranskalaiset on melko mitään sanomattomia. Burgeri sinänsä oli semmonen, mitä niin kun jos laskee 8 € hinnan mukaan, niin se oli siihen nähden tosi hyvä burgeri. Mutta esimerkiksi Kultarannan ja Vanhanlinnan burgerit vietä mun mielestä ihan any day. Tänään mulla burgerissa oli vuohenjuustoa, eilen oli lohta. Tosi vaikea vertailla, mutta tää oli kyllä, tää oli tosi toimiva.
Roadtrip Piina penkissä tänään Auragolfissa. Pitkät juuret Turussa ja Auragolfissa omaava jääkiekkoasiantuntija Don Tami, aurinkokuningas Juhani Tamminen. Paljon nimiä ja paljon kokemusta vähän kaikesta. Tervetuloa. No niin, kiitoksia. Hieno päästä teidän progiksi. Golfari viihtyy Turussa ainoastaan Auragolfissa. Kunnon golfari on. Se pitää paikkansa. Sitten on tietysti nämä nousukkaat, jotka ei mahdu tänne meille pelaamaan, niin ne vetelee sitten tuo muualla. Mutta siis kovat jätkät allekirjoittanut mukaan lukien, niin ne tuota... Menestyvä ihminen on menestyvä golfari. Joo, kyllä se metodiikka on sama. Että tuota, jokainen menestyvä ihminen niin ymmärtää, että lahjakkuus tarkoittaa jotakin. Ja todellinen lahjakkuus on se, että sitä rupeaa jalostamaan ja sitten ennen kaikkea puskee duunia. Sinulla olisi paljon annettavaa golf-valmennukseen. No kyllä mä uskon, että on. Ennen kaikkea niin kuin mentaalipuolella. Valmistelet Tami Talk-nimistä kirjaa. Joo, se on niin sanotusti pakkasessa. Välinekehitys on vienyt hohdon golfista. Se pitää kyllä paikkansa, mutta täytyy ihan suoraan sanoa, että tuota, mä tietysti tykkään, kun 62 mittarissa ja drive lentää edelleen myötätuulessa 240. Siinä on omat prinsiipit myös golfiin. Joo. Ensimmäinen prinsiippi on nauti pelistä. Toinen prinsiippi on se, että peli testaa sut joka päivä. Ja kolmas prinsiippi on se, että ole hyvä pelille, niin peli on hyvä sinulla. Auragolfista löytyy kautta aikojen leijonakapteeni. Se pitää paikkansa ja mä oon sikäli onnellinen, että se on ollut jatkumoa, kun mä näen täällä sitten jalanjäljissäni pelaavan Saku Koivun, Mikko Koivun, Petteri Nummelinin. Me annetaan iso kumarus aurinkokuninkalle. Kiitos osallistumista meidän ohjelmaan. Hienosti selvitty piinapenkistä. Täältä erää näin tunnelmia. Kiitos Tami. Kuten myös. Tsemppiä ohjelma. Eikä lähdetä kattoa likelle pientä jokilaivaa, missä olisi tarpeeksi tyhjä tanssilattia. Seuraavalla biisillä Nikke tanssii meille yksinäisen miehen laivadiskon. Kaikilta siililainen on tunnettu nyt rantautunut Turun jokilaivoille. Come on. Kyllä täällä vähän katsotaan vissiin. Mutta se on hyvä, että katsotaan, koska yksinäisen miehen laivadiskohan perustuu täysin tämmöiselle ajatukselle, että tanssitaan yksin ja kaikki katsovat sinua. Sehän on ihan tämän koko tarinan tämmönen niin kuin juju. Erittäin rytmitöntä, erittäin rytmitöntä. Nyt oli hieman epätyypillinen laivadiskoliike. Hän osoitti naista vieressäni. Niken lampiot pyörivät kuin Marko Jyrströmillä konsanaan. Hyvä Nikke. Nyt spotattiin tästä torin vieressä tämmönen minigolf. Hohtogolf West Coast paikka ja käydään katsoa mitä sieltä löytyy. Mennään jo! Nyt ollaan päästy isoimman kaupungin vilskeeseen toistaiseksi. Ollaan Turun torilla ja tämähän on legendaarinen kaunis paikka. Ja tänään oltiin Auragolfissa ja kellit ei taaskaan suosinut meitä, mikä on meidän mielestä jopa oikeastaan kivepehän sopii vähän ohjelman linjaa. Että tota, omana osana päivästä haluaisin tässä vaiheessa muistaa sitä, että Puhakalta hienosti pelattu challengeissa ja toivottavasti Nikeltä hyvin tanssittu sitten palkanmaksussa vai mikä tuo nyt olikaan. Ja sitten se, että Auraburgeri oli mulle hyvin lähellä sydäntä. Joo, kyllä voitettu betsi on aina paras betsi. Näinhän se vaan Nikke menee, mutta tässähän meillä on vielä monta päivää aikaa katsoa, että mitä hauskaa me päästään tekemään. Ja tosiaan käytiin vähän jokilaivoilla, ei ollut paras sää, mutta kumminkin saatiin vähän fiilistä, että millaista se on tuolla Aurajoen rannalla. Ja vähän mites? Golfikin käytiin, hohtogolfiin. Joo. Käytiin sehän pelaamassa ja oli kyllä mukava kokemus sekin. Me lähdetään tästä Nude Centeriin. No niin, morjesta kaikille. Me ollaan nyt tultu tänne Nude Centerin Frame-kentälle. Kutsuin sua tanssimaan mun kanssa tonne Tammisaaren yöhön. Aika hieno, hei! Oli hieno. Oikein. Oli hieno. No teidän matsku, mitä te kuvaatte, niin on kyllä jopa Petteri Ahomaa pystyt parempaa materiaalia. Kiitos.